Jyväskylän Lohi. Karaistu nousuun. Kirka hämmäsi tuolla ulkopuolella tai kertomalla jotain sen tarinoita. Onks kioski? On. Se oli siellä kioskin eessä. Aika hyvä. Mailaveikkojen kakkosraja pitää paloa ja siinä ensin tuhosi miehen kotiin ja jarrutti tuon kovan puhkaisuyrityksen. Joonas Savolainen jatkaa lyöntejä. Lohi avaa juoksutilin. Juoksun tuojana Mikko Vatia. Tilanteita puolin ja toisin. Pesäpallossa tapahtuu aina tilanteita tilanteiden perään. Tästä tilanteesta tulee pesät täyteen syntyvää ajoa purkamaan 10 jokeri Akseli Saukkola. Sampo, sä sait huutia perjantaina. Kinenen oli vihainen sulle. Miksi? Sä et ollut valmistelevissa reeneissä. Peri. Sä on ilmoittanut, että sä oot pois. Ai niin jo. Se sanoi, että jokaisessa, jos ei edes pääse, niin pitäisi, on sitten ihan pakko ilmoittaa, jos ei pääse valmistelemaan, niin ensimmäistä treenit ennen peliä. Mistä tää nyt lähti päälle? Tauko. Sieltä. Ei muutoksia kokoonpanoihin, joten Henri Pennanen numerolla 1 pyrkimässä tyhjälle kentälle. Kuulemma volyymia tarvitsee. Sitä me panemme. Avaa sitten jossakin. Jos ne ei Markusta, niin sitten Ketkä tää on palkinut? en mä tiedä. Henri Ikonen, Jyväskylän Kirin kasvattaja, pistää tuohon kakkosrajaan kierteisen näpin ja näin takapesät täynnä. Missä se? Sitten Lohen kakkoskoppari numero 4, Petri Pennanen lyömään, kun Lohella pesät täynnä syntyvää ajoa siis purkamaan Petri Pennanen. Kangasvieri pitää tonttinsa puhtaana, poimii tuon takakulma kopin. Pennanen jatkaa lyöntejä. Tuolla hidastetulla lyönnillä syntyy sitten Lohen avausjuoksu tälle toiselle jaksolle. Lyömään 5, Joonas Savolainen. Se on helvetti, ettei ne saa tuota sankaa pois tuolta. Joo, se on Timon kanssa alkuun puhuttiin, että se just kato, kun piikit pitää olla, niin se ei, siellä ja kanttapiikkejä, jos ei ole ollenkaan, niin ei pitää. Nyt otetaan kaikki Joo, eikö se, joo. molemmat miesjoukkueet ja Joo, se oli ja just se puhe, että lähdetään talkoilla ajamaan. ajetaan kärryjä vaan ja välilyönnin taitavan sellaisen pistää Joon. Kaaren sisimmäinen viiva. Tuo välialue on niin sanottu suoja-alue, missä muun muassa pelijohtaja Palin tällä hetkellä seisoo. Tästä tilanteesta Lohi Lisven ajatus tässä. Monella otetaan miestä sisään. On. Ei sinne. Tässä oli Jokerilta lyöntivoimaa keskikentän kovalla. Lohi lisää juoksutilejä. Ja Jokeriosastolta seuraava. 12. Joonas Huovinen.
Huovinen yritti todella taitavaa ja kierteistä, mutta ei tällä mailaveikkojen etukenttää yllätetä. Kumpi? Ja näin taktikoidaan jälleen tuo lohi tuohon pakkotilanteeseen. Ei oteta kopiksi tätä syntyvää ajoa purkamaan lohelta numero 6, Henrik Nuutinen, joukkueen 3. vahti. Joni Rissanen siivoaa tuosta etukentältä lähes kaiken. Tiukka oli tilanne, mutta tämä lyönti riitti. Lohi lisää juoksutiliään. 5. juoksu. Nuutinen pommittaa takakenttää. Mailaveikot taktikoi samaan malliin. Pannaan kuitenkin lohi ahtaalle. Pesät täyteen, ei oteta koppia. Syntyvää ajoa purkamaan 7. Jukka Ihanainen, joukkueen ykkösvahti. Ihanainen yrittää kovaa rajaleikkuria 3. puolelta laittomaksi menee toinen lyönti. Ei vielä. Sitten ajo päällä. nyt katsot, että tuo on meidän 3. Että on meidän se. Siinä on kone. Että sen. Niin, joo, niin laita siihen siihen vitoon, ja sitten ok. Suli, joo. Ja sitten katsot, onko kato tuolta, toi, siinä se jää sinne. Näin syntyy tämän ottelun ensimmäinen vapaa taival.